toi vaikka vielä tällä päivänä. Päällimmäisen pelistä. Sarja menee vaikeaksi, kun vastaus on kova. No Lukko puolustaa tosi, tosi tiiviisti, että 2-1 sarja, se on ihan hyvä tilanne heille, eikä se nyt vielä katastrofaalinen meillekään. On tässä ennenkin pelejä voitettu kaudella ja playoffeissa, että tämä tulee mielenkiintoista. Katsotaan, että Lukko puolustaa teidän avauspelaamisen, teillä oli vaikeaa saada suoria hyökkäyksiä ja maalipaikkoja. Mitä siihen pitäisi reagoida? Haluaisi olla väärä huomioon. No, totta kai pyrkiä sitten jotain muuta kehittää siihen, että aika harvoin enää liigassa ja varsinkin playoffeissa enää niin kuin suoria hyökkäyksiä tuosta viittä vastaan rakentaa, että enemmän meidän täytyy olla parempia siinä päätypelissä sitten, että jos tulee päätykiekko, niin voittaa niitä kamppailuja. Mitäs oma peli, siis sun peliaika oli vähän rohkeen 13 minuuttia, kuitenkin sillä peliajalla vedit aika hyvän nappisyötön siihen ja tärkeän maalin. Mitä on tapahtunut, miksi sä et ole ylivoimassa? Ja edellinen peli sä olit penkillä, kun huomioon. No, siinä kokeiltiin, että saadaan kaivetaan voittoa, että en mä siihen osaa oikeastaan muuta sanoa, että meillä on pätevät valmentajat ja hyvä joukkue, että siinä voi olla kuka tahansa, että ei se ole yhdestä miestä kiinni. Mites niin onks Tappara ollut tässä välijärjestarjassa huonompi kuin Lukko vai onks Lukko ollut parempi vastaus kuin IFK? Mitä sä vertaisit takaisin sarjaan? No onhan erilaiset joukkueethan ne on, että Lukko ja IFK niin kuin nimekin jo kertoo, niin no. Että Lukko ehkä puolustaa enemmän viidellä äijällä, että siinä joutuu aika vähän noita, tai ei oikeastaan tule ollenkaan ylivoimahyökkäyksiä, että kaikki tulee sieltä kamppailuvoittojen kautta kaikki tilanteet, että siihen meillä etsitään lääkkeet siihen, niin varmasti tulos kääntyy positiivisesti. Hyökkäysketjut sekoitettiin tosiaan kolmanteen erään, niin onko se hyvä vai huono ratkaisu, jos ongelma on siinä avauspelaamisessa, mikä on yleensä pakkia ja sentteriä välillä? No kolmannessa erässä mun mielestä me saatiin ihan hyvin, hyvin syvää kiekkoa ja saatiin sellaista uutta energiaa siihen, että meillä on laadukas joukkue, että siinä ei se nyt haittaa, että vähän pistää salaattia sekaisin sinne, niin tekee ihan hyvää välillä varmasti. Miten näytitte siltä, että siis haittaa aloituksia hyökkäyspäähän, mutta isommalla intensiteet edää sitä kautta avoimessa pelissä ne hyökkäykset meni aina paljon kulmeen. Oliko se oikein näkökulma, onko se hyvä asia, pitäisi jotain pelata koko 60 silleen? No varmasti, että se, että pelataan maalia kohti, niin kuin vastustajallakin, niin se heidän voittomaali tuli siitä, että toimitettiin vaan kiekkoa maalille ja siellä seisoi maalilla ja luuti sisään, että se on playoff henkeä ja siihen täytyy entistä enemmän alkaa kiinnittää huomioon. Sitten lauantaista jää, onko niin, siis mies on täydellistä? No, mies on ihan täydellistä. Selkeä. Se ei lähde sitä heittämään sitten.